No niin. Okei. No niin. Siinä on meidän puheenjohtaja Harri Kiljander ja meidän päätoimittaja Ilona Helske. Ja haluaisitteko te kertoa hiukan siitä, mistä meidän yhdistyksessä oikein on kyse? Saadaan me toinen mikki jostain. Kiva, kun päästiin tänne ja kiva, kun ATK:n jumalattaret ovat yhteensopivia meidän kanssa. Eli me ollaan Suomen puuveneilijät yhdistyksestä, joka on Suomen suurin puuveneilyn yhdistys. Puuveneiden, puuveneilijöiden, puuveneilyn. Siinä on vähän määrittelykysymyksiä, mutta me ollaan Suomen suurin. Meihin kannattaa liittyä. Ja miksi tämä yhdistys on olemassa? Puuveneily on pitkäaikainen kulttuuriin, veneilyyn, ajanvietteeseen, ihmisten vapaa-ajan muutoksiin liittyvä harrastus, elämäntapa. Ja puuveneilyssä on paljon samoja teemoja edelleenkin liikkeellä, jotka oli silloin vuonna 1996, kun tämä yhdistys on perustettu. Eli jo silloin puuveneilijät kokivat, että olisi kiva saada tietoa jostain, että miten sen puuveneen pitää kunnossa, kun se on joko ostettu sieltä Kugomin hankkeen kautta tai veistäjiltä, tai sitten se on peritty tai se on löydetty jostain venevajasta tai pressun alta, ja sitten se pitäisi saada semmoiseen kuntoon, että pääsisi veneilemään. Miten se tapahtuu? Millaisia aineita ja millaista materiaalia ja mitä sille pitäisi tehdä? Ja usein sitten myöskin mietitään just jonkun vaikka perintöveneen kanssa, että mikä sen tarina on? Kuka sen on veistänyt ja mistä se on tullut ja kuka sen on suunnitellut? Ja kun sitä lähdetään sitten kunnostamaan, niin miten se voisi kunnostaa sellaiseksi, vaikka jos haluaa palauttaa sen alkuperäisen asun sille, niin miltä se näytti silloin joskus vuonna 1912. Ja usein tulee myöskin tämä yhteisöllisyys mukaan sitten, että olisi kiva vaihtaa ajatuksia muiden puuveneilijöiden kanssa. Että joku muu on varmaan jo törmännyt tähän samaan kysymykseen ja ratkaissut sen jollain tavalla hyvällä tai vähemmän hyvällä tavalla, mutta olisi kiva tavata niitä muita puuveneilijöitä. Ja sitten puuveneilijät tietysti joskus esimerkiksi olisi kiva olla muitakin kuin muovisia fendereitä, niin että mistäköhän niitä köysifendereitä voisi saada ja mistä saa punaisia pipoja. Ja no sitten jossain vaiheessa tulee vastaan ehkä semmoinenkin tilanne, että pitää luopua siitä puuveneestä. Ja puuveneilijät usein on sitä mieltä, että kun se on vähän kuitenkin niin kuin lapsi tai sukulainen tai ystävä tai joku läheisempikin, että pitäisi löytää sille hyvä koti. Mistä semmoisen hyvän kodin löytää? Tämmöisiä kysymyksiä puuveneilijöillä on, ja meillä on yhdistys, joka vastaa näihin, ja yhdistykseen kannattaa liittyä. Mitäs sitten semmoisia käytännön juttuja on, mitä meidän yhdistys tarjoaa jäsenille? Joo, hyvä. Käytännön juttuja on hienoja kuvia seuraavalla dialla. Me järjestetään kursseja. Suosikkikurssi on viikonlopun kestävä puuveneen hoitokurssi samaisessa Kuggomissa Loviisassa. Ja siinä viikonlopun kuluessa osaava puuveneen veistäjä, esimerkiksi Jonathan Reuter, joka siellä näitä nyt on viime aikoina pyörittänyt, niin kädestä pitäen opettaa ja antaa kurssilaisten tehdä asioita harjoitteluveneellä. Eli siellä on vene, jota saa ihan luvan kanssa hioa ja skrabata ja sahata ja tehdä sille väkivaltaa. Nyt on tulossa myöskin köysifendarikurssi, jota Ilona on ollut järjestämässä. Tuolta yhdistyksen standilta löytyy siitä lisää tietoa. Sitten me järjestetään joka vuosi, Helsingissä on joskus sataa, joskus paistaa. Viime kesänä oli tämmöinen 50 Shades of Grey meriviaporitilaisuus. Mutta voisitteko te kuvitella, että vaikka 30 muoviveneilijää olisi ajanut paraatissa ja lähtenyt bilettämään tuossa kelissä? En mä usko, että ne muoviveneilijät olisi lähtenyt. Oli karsea keli, mutta oli kyllä oli hieno keli. Tosi tunnelmallinen. Oli valtavan tunnelmallinen. No sitten tässä on muutama kuva tuolta yhdistyksen puuvenepörssistä, eli näitä veneitä, jotka etsii uutta hyvää kotia ja kipparia tai kunnostajaa. Yhdistys jakaa vuosittain tunnustuspalkinnon aktiivisesta puuveneilykulttuurin edistämisestä. Viime vuonna sen sai Timo Suomalainen kirjastaan Puuveneiden summa, jossa käydään läpi tätä
summalaista puuvene rakentamisen kulttuuria ja tuossa on edellisen vuoden palkinnon saaja Harro Koskinen, joka on tehnyt tosi pitkään työtä perinneveneiden kulttuurin ja esimerkiksi perinneveneiden rikien purjeiden suunnittelun kanssa. Ja sitten uusia pipoja on tulossa, käykää tuolla meidän osastolla kertomassa, että kumpi malli on parempi ja minkä värisen haluaisitte, niin yhteishankintaa järjestyy, niitä saa sitten ostaa. No sitten meillä taitaa myös olla tällä hetkellä Suomen ainoa puuvene-aiheinen lehti. Saisiko Ilona kertoa siitä meille? Joo, lisää? Meillä on tosiaan yhdistyksen jäsenlehtenä julkaistaan tämmöistä, viittikö Harri pitää, niin mustakin jotain huomioon. Joo. Julkaistaan tätä Puupaatti-nimistä lehteä, joka tosiaan on tämmöinen vajaa 60-sivuinen A4-kokoinen, täysin värillinen, kiiltäväkantinen. Ja jos itse saa kehua, niin sanoisin, että aika laadukas lehti. Se tehdään ihan täysin talkootyönä, lukuun ottamatta taittoa, painoa ja jakelua, jotka on sitten ulkoistettu niille, jotka sen paremmin osaa. Eli kun usein kysytään, että saako sen lehden tilata, onko pakko liittyä jäseneksi, niin vastaus on nimenomaan se, että ei, sitä ei saa tilata. Se tehdään ilmaisella jäsenten työllä ja me ei ruveta niin kuin sitä jäsenten yhdistykselle tekemään talkootyötä myymään rahalla ja niin kuin yhdistyksen ulkopuolella, vaan kun lukuiset avustajat, jotka osallistuu sen veden tai lehden tuottamiseen, niin ovat siihen työnsä laittaneet, niin sen työn hedelmät jaetaan jäsenille. Se on niin kuin tämä erottaa yhdistyksen yrityksestä. Joo, ja käytännössähän se voi ajatella sitten niin päin, että jos kokee, että jäsenyys ei ole se juttu, niin sitten tekee tilauksen, josta saa jäsenyyden. No näin juuri. Jos tuntuu pahalta. Jos me niin kun tekisimme sitä sillä mielellä, että sitä myydään rahalla, niin sen hinta olisi jotain aivan muuta kuin tämä 39 € jäsenmaksu. Ja olisi aika epäreilua tavallaan sitten niin kun myydä sitä kaupallisesti 39 €. Sitä paitsi siitä tulisi sitten verotusongelmia ja kaikkea muuta. Juurikin näin, kyllä. Onko meillä sitten Kristianin kutsuminen lavalle vai oliko Harrilla tästä jotain vielä? Pikkasen. Sä voit tietysti, onko sulla kysyttävää lehdestä? Mulla on kysyttävää. En mä halua lehdestä sanoa, kun Ilona kertoi jo kaiken. Jos haluatte, kun haluatte lehtiä ja jos ette ole vielä jäseniä, niin tulkaa tuonne meidän osastolle. Saatte lehden vanhoja lehtiä mukaan ja seuraava tulee maaliskuussa postilaatikkoon tai postiluukkuun. Joskus kysytään, että pitääkö olla puuvene, että voi päästä jäseneksi. Ei missään tapauksessa tarvitse välttämättä olla puuvenettä. Keräsin tähän meidän jäsenrekisteristä vähän tämmöisiä karttapinnejä, että missä jäsenet on. Yhdistyshän on alun perin perustettu Suomenlahden puuveneilijät nimellä ja onhan tuolla Suomenlahden, jossa menet vielä takaisin. Onhan siellä niitä pinnejä Suomenlahdella, mutta siis jäseniä on ympäri Suomen, siellä missä on ihmisiä ja siellä missä on vettä, niin siellä on jäseniä, se on hyvä juttu. Jos haluat esimerkiksi aktivoida jonkun paikallisen puuveneilyjaoksen, niin me voidaan tietosuojan antamissa rajoissa esimerkiksi yhdistellä ihmisiä, jos haluat tällaista lähteä tekemään. Muutamalla paikkakunnalla tällaista toimintaa on jo olemassakin ja kannustetaan siihen suuresti. 800 jäsentä ympäri Suomen tällä hetkellä. Ollaan aktivoiduttu nyt viimeisen vuoden aikana jäsenhankinnassa aika paljon. Tammikuussa tuli 30 uutta jäsentä suunnilleen. Ja jos menet seuraavalle slaidille, täällä näkyy suunnilleen, että minkälaisia veneitä on. Ja täällä nyt näkee, että esimerkiksi tammikuun uusista jäsenistä 3 ei ole venettä ollenkaan. Tai ainakaan he ei ole tunnustanut. Ei vielä, mutta niitä saa Googlemista ja muualta. Mutta tästä näkee, tämä antaa aika hyvän kuvan siitä, että millaisia veneitä on sitten jäsenillä. Siellä on perämoottorivenettä, siellä on varmaankin airot löytyy muutamasta pienemmästä veneestä. Täällä on männystä tehdystä, mahongista tehtyjä veneitä. Täällä on aika monta fiskaria tai
summalaista tai meriläistä, niillä on erilaisia sanoja eri puolilla. Täällä on purjeveneitä, moottoriveneitä, näyttää olevan yksi vesibussi, siellä on yksi kasi, joka tuli nyt mukaan tammikuussa, HT-veneitä, matkaveneitä, on pirtuvene myöskin, niitäkin pitää olla tältäkin vuosituhannelta. Ja sitten on veneitä, jotka on kunnostettavia ja joku on kirjoittanut, että valmisteilla. Eli uusia veneitä syntyy myöskin. Eli tämä on aika hyvä kuva siitä, että millaisia veneitä on. Veneet eivät ole kaikki mahonkia, veneet eivät ole kaikki mäntyä, kaikki ei ole purjeveneitä, kaikki ei ole moottoriveneitä, kaikenlaisia veneitä. Eikä ole pakko olla veneitä ollenkaan. Juurikin näin. Että se on niin kuin, se on rikkaus. On monipuolinen yhdistys ja millä tahansa puuvenellä tai ilman puuvenettä saa liittyä meidän jäseneksi. Ja nyt yhä kasvavissa määrin yritetään sit keksiä kaikenlaista mielenkiintoista tulevaisuudessa jäsenten iloksi tapahtumia ja muita. Ja seuraavaksi meillä on sitten se Meriviapori taas kesäkuussa. Ja tuolla yhdistyksen sivulla on erittäin helposti toimiva jäseneksi liittymiskaavake. Jos ette ole jäseniä, nyt puhelimet esiin heti, kun Kristian on käynyt kertomassa juttuja, ja voitte liittyä. Jos uskotte kynään ja paperiin, niin menkää yhdistyksen standille, niin siellä on Jaska, jos Jaska ei ole täällä. Hänellä on kynä ja paperia, niin silläkin tavalla pääsee kyytiin. No niin. Otetaan Kristian sut lavalle sitten seuraavaksi. Eli Kristian Tuomala tulee meille. Hän on tuore jäsen ja edustaa myös tätä nuorempaa sukupolvea, niin häntä nyt hiilostetaan tässä sitten hetken aikaa. Kiitos, Jani. No niin. No niin, aloitetaan nyt siitä. Minkä ikäinen sä olet? 26. No niin, mahtavaa. Tänään. Se on tänään. Onko sulla synttärit? Vau, wow, onneksi olkoon. No niin, ja mä haluaisin kysyä semmoisen kysymyksen alkuun, että mikä sut on saanut puuveneilijäksi? Siis oikeastaan puuveneily tulee mulla vähän niin kuin verenperintönä, että meillä on aina ollut perheessä puuvene. Tällaisia samanlaisia summalaisia on kaksin kappaleen ja isällä on taas timperin tekemä summalainen ja sitten on siitä vanhemmat esi-isät on taas veneillyt omilla purjeveneillään ja sitä kautta, että ei ole tullut sellaista kipinää suoraa mistään, että se on vähän tullut ajan kanssa. Koetko sä, että se on niinku aivopesun tulosta? No jotain sellaista, että ei ole ollut oikeastaan mitään muuta reittiä kuin kulkee puuveneiden kautta. Et ei ole ollut vaihtoehtoa ostaa mitään lasikuituvenettä tai alumiinivenettä tai mitään muuta. Et onko se on kyllä, kun on hinkattu sit lakkapintaa joka kevät, niin sitten ei osaa muuta oikeastaan tehdäkään. Nimenomaan, että se on kasvanut suhun. Siinä tulee sellainen kaipuu aina sinne, että jotain on pakko tehdä ja ei se kuituvene ei oikein sovellu omaan silmään. Ei ole sun juttu, ei ole munkaan. Eikä varmaan monen munkaan täällä salissa tällä hetkellä. Niin, kyllä. Mitäs sä veneilet siellä Kotkan seudulla? Joo, tosiaan itäisellä Suomenlahdella ja siellä tosiaan. Onko sulla siellä puuvenekavereita? No aika musta lammas. Mä oon itse tossa veneilyn maailmassa ja kaveriporukassa, että kyllä nykypäivän huomaa, että kuinka paljon kiinnostusta on lisää puuveneilyä kohtaan ja aika usein kaveri on ollut todella kiinnostunut ostamaan ja onkin ostanut ja hankkinut puuveneen. Ja on ollut niin kuin kiva nähdä sitä, että mihin niin kuin omassa kaveriporukassakin ja tutuissa se niin kuin puuveneily menee ja on kiinnostusta siihen. Luuletko sä, että sulla on ollut vähän vaikutusta siinä? No kyllä minä uskon, että tuossakin porukassa niin kyllä tuolla niin kuin aika iso ilo oli ja kyllä siellä niin kuin, kyllä se on vaan ihan eri juttu puuveneily. Nyt Jani, viimeinen ratkaiseva. Viimeinen ratkaiseva kysymys. No se on sellainen kysymys, että ootko sä kokenut sellaista, niin kuin nyt kun sä oot nuori puuveneilijä, niin ootko sä, miten sä näet sen, millaista on olla nuori puuveneilijä sellaisella
semmoisessa harrastuksessa ja elämäntavassa, missä kuitenkin se keski-ikä on vähän korkeampi? No kyllähän se vaikeataan. Kyllä se on, niin kuin siinä on, se on todella vaikeata. Ja just nimenomaan, kun on sellainen musta lammas ja sitten itse oikeastaan tulee vähän niin kuin eri tavalla siihen hommaan mukaan. Että äskenkin oli puhetta paljon uusista puuveneistä, mutta sitten niin kuin että voidaan myös harrastaa sit puuveneilyä niin kuin vanhojen käytettyjen veneiden kautta, ja mehän tarvitaan puuveistäjiä siihen ja näiden veneiden kunnossapitoa todella paljon. Et autoharrastajakaan ei kaikkea pysty tekemään kumminkaan. Jos ei se hitsaa osaa, niin se ei osaa konetta rakentaa sitä. Puuveneilijäthän ei osaa todellakaan tehdä kaikkea sillä puuveneellä, ja etenkin isompia korjauksia ja remontointeja, niin aina me tarvitaan apua ja työllistetään sitten niitä veistäjiä, pystyy sitä remonttia tekemään, niin on aikaa siihen. Joo, ja sitten tietenkin varmaan just toivottaisiin sitä, että saadaan, niin kuin, että silloin kun nuorikin innokas puuveneilijä tarvitsee apua niin, ja haluaa tehdä, niin sitten se, mitä tältä alalta toivotaan, on, että saadaan. Kato, täällä on kiukkunen mies. Mutta se, että saadaan se yhteisöllisyys ja kaikki auttamaan toinen toisia, eikä katsota ketään alaspäin, vaan autetaan. Niin se on se A ja O. Nyt tässä vaiheessa kiitän valtavasti. Kiitos. Kiitos.